Oikein hyvää iltaa kaikki elokuvan ystävät ja tämmöiset ja sarjojen ystävät. Nyt tuli sitten katsottua sitten tästä sarjasta Tapu isämaan sarja, toinen osa. Oli kyllä ihan hyvä tämä toinen osa. Tässä oli hyvät sketsit ja hyvin oli toteutettu tämä toinen osa ja hyvin toimi loistavasti tällä ulkoisella kiintolevyllä tai ulkoisella CD-asemalla, millä mä luikautin sen nyt sitten. Mukavasti taas tietokoneelta katseluun, niin toimi ihan loistavasti. Ja voin sanoa, että tämä sarja, mä en ole tästä vielä katsonut tätä lappua. Niin tää on hyvä. Isämaan esihistoria, elojäämisjuttu oli tää eka. Sitten Tätä sanotaan näin, että yksi viime vuosisadan 80-luvun viihteen huippuhetkiä. Huippuhetkistä on Ryhmäteatterin yhteydessä MTVn kanssa tuottanut Tapu-sarja. Tämä sarja lähetti Ryhmäteatterin tähtikaartin Heiskanen, Petelius, Svenholm, Vierikko, Kallialan vahvistettuna lopullisesti suomalaisen viihteen tähti taivaalle. Työryhmän hulvaton, holtiton, hillitön huumori yhdistää tavallisen kulttuurin eloisan työtapaa ja kahdeksan osaisen isämaa sarjan, joka näytti suomalaisen todellisuuden käytetyn puolen kummallisen ihmiset oudot ja silti niin tutun tunnistuksen. Hahmot, jotka TV-vihde ei ole vielä koskaan aiemmin kuvannut. Sarja etenee ankaran keskittäytetyn aiheen, joissa joka jakso on oma täydellinen maailman. Alku näyttää peräti Suomen heimon synnyn ja pikkakelaadokusta hengellisyyden satujen maailman työtaisteluun politiikan ja perheen kautta hömppäfestivaaleihin henkilöhahmo tässä panoraamassa pyörii mukana kymmeniä eli satoja. Kulttitähti hahmoiksi näissä veijareita muodostui muun muassa Vihreä Gösta Sundqvisti, kaupunki Kritta, bla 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 ja bla bla bla. Osassa saivat myös tyyli puhtaat pastisit eli parodia eli tavallaan kunnian osoitukset suomalaisen elokuvassa TV-perhesarjojen dialogin blä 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 ja blä blä blä. Kaikki materiaalisarja oli tuotettu tekijöiden käsikirjoituksena. Tämä
oli siihen mennessä poikkeuksellinen tapa. Dabu-sarja polkaistiin 2 kertaankin kertaan Venla-palkinnolla ja jäi ikuisesti elämään katsojien uusinta elokuvissa sarja vaikutus myös sen jälkeiseen suomalaiseen TV-vihteeseen eli kiistättömän 20.12.2006 taputuotanto 2007. Ja onko tässä vain hetkinen, montako jaksoa tässä nyt vain? Sitten tämä on ensimmäinen levy. Tämä on ensimmäinen levy. Näitä pitäisi hakea lisää jostakin. Tämä on ensimmäinen levy. Näitä oli 2. Tässä on 3 jaksoa. Tässä on 1-3 osaa. Nyt oli 8 osaa, kun ei tässä on 1-3. 1-3 pitäisi lisää saada jostain. Jostain pitäisi saada lisää, mutta mistä? En tiedä, löytyykö 5 tähden elokuvani parista. Mut joo, oikein mukava, oikein hyvää yötä kaikki elokuvan ystävät. Ja nyt on toinen osa katsottu, ja vielä olisi viimeinen osa, niin sit se on katsottu. Ei muuta kuin oikein elokuvallista yötä kaikille, ja näihin kuviin, ja näihin tunnelmiin, hyvää lauantaiyötä. Hyvää lauantaita vaan kaikille näihin kuvia tunnelmiin.